Hei! Tervetuloa seuraamaan tietoiskua väestönsuojien tarkastamisesta ja ylläpidosta. Mun nimi on Janika Suosalo ja mä edustan Eurofins Expert Servicea. Tulet tänään kuulemaan muun muassa, mitä Eurofins tekee ja erityisesti väestönsuojien tarkastamisen parissa. Meillä on spesiaalina aiheena tänään oppaat, jotka sisäministeriö on julkaissut alkuvuodesta liittyen väestönsuojien tarkastamiseen ja ylläpitoon. Ja niitä tulee meille avaamaan Martin Mitikka sertifioitujen väestönsuojien tarkastajien yhdistykseltä. Mutta hänestä kuulet vielä myöhemmin tarkemmin sitten lisää. Mutta nyt ensimmäisenä mä esittelen teille Jaana-Maria Juutilan, joka toimii henkilösertifioinnin tiimipäällikkönä. Ja hän tulee meille nyt kertomaan sitten, mikä on Eurofins. Ole hyvä, Jaana-Maria. Kiitos, Janika. Ja mä kerron teille lyhyesti Eurofinsista ja sitten hieman meidän palveluista väestönsuojiin liittyen. Ja meidän historiahan alkaa siitä, kun Valtion tekninen tutkimuslaitos VTT perustettiin 1942. 60- ja 70-luvulla VTT tunnettiin palolaboratoriona ja sitten 2010 syntyi VTT Expert Services, kun asiantuntija, sertifiointi ja testaustoiminnot yhtiöitettiin omaksi liiketoiminnaksi. Sitten 2018 Eurofins osti VTT:ltä Expert Servicen liiketoiminnan ja näin sitten syntyi Eurofins Expert Services, joka meidät sitten tänä päivänä tunnetaan. Ja tässä on vähän lukuja Expert Servicesta ja meillä työskentelee noin 100 henkilöä ja noin 2000 asiakasta hankkii palveluitamme vuosittain. Ja meidän asiakastyytyväisyys on ollut vuodesta toiseen erittäin korkealla tasolla. Meillä on noin 1500 voimassa olevaa tuotesertifikaattia ja lisäksi yli 6000 henkilösertifikaattia. Ja näiden päälle tulee sitten nämä rakentamisen ammattilaisten pätevyystodistukset, joita nyt tällä hetkellä on voimassa olevia yli 800 kappaletta. Sitten kerrotaan näistä väestönsuojista ja väestönsuojatuotteiden testaus- ja sertifiointipalveluista, mitä Eurofins tarjoaa, niin Eurofins tekee väestönsuojien käyttökokeita raskaille S2 ja Gallioluokan suojille Suomessa sekä maailmalla. Ja meillä on siitä yli 30 vuoden kokemus. Ja nämähän pitää tehdä 10 vuoden välein. Ja lisäksi teemme asetuksen mukaista testausta ja tuotesertifiointia väestönsuojien laitteille ja varusteille. Ja osana tätä kokonaisuutta on myös väestönsuojien tarkastajan henkilösertifikaatti, josta Janika sitten kertoo vähän tietoiskun lopuksi. Mun osuus on tässä, mutta seuraavaksi päästään ääneen tämän tapahtuman todellinen päätähti, Martin Mitikka. Ja Martin on pitkän linjan väestönsuojelun asiantuntija Uudenmaan palo- ja turvapalveluista sekä sertifioitujen väestönsuojien tarkastajien yhdistyksestä. Ja Martinilla on vuosikymmenten kokemus alalta ja viimeiset 10 vuotta hän on keskittynyt erityisesti väestönsuojien tarkastukseen ja kehittämiseen. Martin on suorittanut väestönsuojatarkastajakurssin jo yli 25 vuotta sitten ja ollut mukana aktiivisesti kehittämässä alaa. Muun muassa vuoden 2015 väestönsuojien suunnittelu- ja rakentamisoppaiden ohjausryhmissä sekä tuoreimmissa sisäministeriön väestönsuojaoppaiden päivityksessä. Lisäksi Martin toimi asiantuntijaopettajana Pelastusopistolla Kuopiossa, jossa hän kouluttaa uusia väestönsuojien tarkastajia. Ole hyvä, Martin, sinun vuoro. Kiitoksia myös omasta puolestani. Ja tämä käsittelee siis nyt webinaari näitä sisäministeriön oppaita, mitkä sai alkunsa tämmöistä sisäministeriön selvityshankkeesta. Ja siinä selvityshankkeen sisällöstä käy hyvin selkeästi ilmi, miksi näitä oppaita päätettiin tehdä. Ja ajatuksena se, että kunnossapito- ja toimintakunnan tarkastusoppaan tavoitteena niin parantaa väestönsuojan kunnossapidon ja toimintakunnan tarkastusten sisältöä ja laatua. Näissä on ollut todella paljon heittoa, vaihtelevuutta. Ja sitten kun päästään siihen tilanteeseen, että
suojat on tarkastettu ja ne toimii suunnitellusti, niin aletaan miettimään niitä käyttöönotto- ja käyttöoppailla, joilla ohjeistetaan sitten käyttöönottosuunnitelmien ja käytön ohjeiden laatimista ja siihen liittyvää osaamista. Ja kuten äsken sanoin, niin selkeä tarve näille oppaille saatiin sisäministeriön 2023 julkaistun selvityshankkeen myötä. Ja tässä hankkeessa selvitettiin syitä väestönsuojien osittain surkeaankin nykytilaan. Ja meitä täällä eniten kiinnostava seikka, johon voidaan myös vaikuttaa, löytyy selvityshankkeesta kohdasta yhteenveto, ja se mahtuu käytännössä yhteen lauseeseen. Suurimmat puutteet ovat tiedossa ja taidoissa sekä asenteissa ja motivaatiossa. Ja myös säädöksissä on kehitettävää, mutta niihin ei nyt tällä istumalla voida vaikuttaa. Sen sijaan tilaajat, rakennusten omistajat, kiinteistön omistajat, niin niihin voitte vaikuttaa niin palveluntarjoajien valinnoilla, eli keneltä työt tilataan. Kuten tuossa viime vuoden puolella aiemmassakin webinaarissa totesin, niin jos se ongelma on tiedoissa ja taidoissa, niihin voidaan vaikuttaa helpostikin, mutta jos kyse on asenteessa tai motivaatioissa, niin sitten ollaan auttamattomasti myöhässä asian kanssa. Ennen näiden oppaiden julkistamista, niin erityisesti teillä tilaajilla on ollut hyvin rajoittunut mahdollisuus selvittää palveluntarjoajien puheiden ja mainonnan todenperäisyyttä, heidän osaamistaan. Ja väestönsuojan saralla saatiin muutamassa vuodessa lukuisia asiantuntijoita, siis itse itsensä asiantuntijoiksi nimeämiä palveluntarjoajia, joiden seurauksena netistä löytyy tälläkin hetkellä vaivattomasti virheellistä ja harhaanjohtavaa markkinointia. Kun teille yritetään myydä lakisääteisiä työkaluja tai palveluntarjoaja ei tunnista eroa vaatimuksissa eri aikakausina valmistuneiden väestönsuojan osalta, niin älkää tuhlatko aikaa enempää kanssakäymiseen tällaisen toimijan kanssa, vaan hylätkää toimia. Osa näistä virheistä tietoa jakavista toimijoista ei vain osaa sitä työtään eikä tunne työtään velvoittavaa lainsäädäntöä ja puhuu tämän takia sitten asian vierestä. Ja osalla taas saattaa olla tarvittava tieto sekä osaaminen, mutta tästä huolimatta saattaa kertoa muunneltua totuutta. Tilaajalle on aivan sama, että kohdeltaako toimia tarkoituksella vai tahattomasti, vahinkoja kertyy. Mutta nyt tilanne on toinen. Teillä on käytössä tarvittava lähdemateriaali näissä oppaiden muodossa, josta voitte tarkastaa ja tarvittaessa haastaakin kyseenalaista toimijoita. Ja puhun tässä heti alkuun vähän raskaammin sanankäänteen, jotta loppuosa olisi mahdollisesti hiukan kevyempää. Ja nämä löytyy oppaista sekä sitten niin tästä selvityshankkeesta ja on otettu sitten ihan suoria lainauksia tähän webinaarin materiaaliin. Ja tämän selvityshankkeen lisäksi niin Janne Koivukoski on tehnyt tämmöisen esiselvityksen viranomaiskäyttöön niin väestönsuojan nykytilaan liittyen. Ja tässä käy hyvin vahvasti ilmi, minkä takia oppaita päätettiin tehdä. Muun muassa niin tiiveyskokeen suorittamatta jättäminen, jolla kuitenkin niin on todella suuri merkitys sen väestönsuojan toiminnan kannalta. Eli jos väestönsuojassa ei saada ylläpidettyä ylipainetta, niin ei se suojaa mahdollisista kemikaaleilta tai laskeumopölyiltä. Tämä oli siis tilanne ennen oppaiden julkaisua. Ja näissä päädyttiin sitten 4 suositukseen. Lisätään koulutusta, ohjeita, viestintää sekä sitten säädöksiä. Eli todettiin, että nämä on ne suurimmat hankaluudet näissä. Ja tarkastajan osaamista kuvaa kyseisessä
kyselyssä oleva virheellinen väittämä, että tarvitaanko tiiveyskoetta, niin 5% totesi, että ei tarvita. Ja väestönsuojat on suunniteltu antamaan suojaa ja tarkastajien tehtävä on taas todeta, että toimiko se suoja suunnitellusti vai tarvitaanko mahdollisia korjaustöitä. Ja mikä tästä osaamattomien väestönsuojan tarkastajien toiminnassa tekee erityisen ikävää? Ajatellaan esimerkkinä väestönsuojaa, johon ei ole tehty sitä määräaikaista 10-vuotista tarkastusta, toimintakunnan tarkastusta, ja palotarkastaja tulee kohdekäynnille, esittää asiasta toimenpidevaatimuksen, eli tehkää se toimintakunnan tarkastus tai teettäkää se, mutta tilaaja ei sitten hetkeen reagoi tähän toimenpidemääräykseen, ja jossain kohden sitten palotarkastaja asettaa kiinteistönomistajalle uhkasakon, ja tämän jälkeen yleensä sitten rakennuksen omistaja reagoi asiaan ja tilaa sen väestönsuojan tarkastuksen. Kiireessä työ saatetaan tilata toimijalta, jolla on ihan hyvät, upeat nettisivut, mutta osaamista ei ole. Ja työ saatetaankin sitten suorittaa puutteellisesti. Ja kuitenkin palotarkastajan täytyy voida luottaa siihen toimittajan laatimaan pöytäkirjaa. Ja pahimmillaan se asia voi päätyä siten, siihen, että palotarkastaja sitten sen pöytäkirjan perusteella hyväksyy puutteellisesti tehdyn työn. Ja rakennuksen omistajalle jää toimimaton väestönsuoja. Ja kuten tuossa aiemmin totesin, niin selvityshankkeessa käy selkeästi ilmi, että pöytäkirjoihin on muun muassa merkitty tiiveyskoe tehdyksi, vaikkei sitä ole tehty. Ja kiinteistön omistaja, jos saa palveluntarjoajan tällaisesta verekseltään kiinni, niin kyseessä on petos. Eli tarttukaa asioihin, jos huomaatte epäkohtia. Ei saa hyväksyä tällaisia. Ja siinä lisää tuohon selvityshankkeesta otettuja lainauksia. Ja tässä viimeisessä kappaleessa todella niin kun on suoraan selvityshankkeesta tuotu esille, eli uusia tarkastajia. En mä näe sitä huonona, että tulee uusia tarkastajia, mutta heillä täytyy olla osaaminen ja se osaaminen saadaan koulutuksen avulla. Jos yksin lähtee tekemään näitä ilman mitään ulkopuolista apua, niin silloin me harjoitellaan niin sanotusti tilaajan rahoilla ja se ei ole hyväksyttävää. Eli hankkikaa koulutus ja tukea sitten muilta kokeneemmilta tarkastajilta. Eli oppaiden tarve toistona, niin tavoitteena on parantaa väestönsuojan kunnossapidon ja toimintakunnan tarkastusten sisältöä ja laatua. Ja käyttöönotto- ja käyttöoppaalla ohjeistetaan väestönsuojan käyttöönotto- ja käyttöönottosuunnitelman laatimista ja lisätään väestönsuojiin liittyvää osaamista. Ja sitten säädökset ja ohjeet, eli vuosikymmenten saatossa väestönsuojia ohjaava lainsäädäntö on eri suojaluokkien osalta päivitetty useampaa kertaa ja ohjeitakin on tuotettu todella runsain mitoin. On kevyt luettelo näistä yksityiskohtiin menemättä antaa kuvan laajuudesta. On ollut 16 lakia, 5 hallituksen päätöstä, 68 teknistä määräystä, 93 RT-korttia, muutama ST-kortti ja näiden lisäksi sitten sisäministeriön tuottamia suunnittelu- ja rakentamisoppaita. Ja työssä tarvittavan tiedon määrän, eli sen tarkastajan täytyy tietää, tuntea nämä asiat, niin vaikka tämä määrä on niin iso niin, ja saattaa tuntua kohtuuttomalta, mutta se ammattitaitoinen sertifioitu tarkastaja niin osaa peilata tarkastuksen kohteena olevaa väestönsuoja rakennusluvan hakuhetken vaatimuksiin. Näiden lisäksi täytyy toki tuntea sitten laitteiden evoluutio, niissä tapahtunut kehitystyö. Täytyy hallita myös
jotta tietää, mitä ollaan tekemässä. Pelastusopistolla järjestetään 3 päivän väestönsuojan tarkastajakoulutuksia ja se koulutus sisältää kaiken tarvittavan materiaalin, mitä tarkastustyössä tarvitaan. Oli kyseessä 1958 valmistunut suoja tai 2026 valmistunut suoja. Kaikki tieto löytyy Pelastusopiston materiaalista. Sertifioinnilla varmistetaan tarkastajan pätevyys. Se edellyttää Pelastusopistolla suoritettua koulutusta ja sitten Eurofins järjestää erillisen näyttökokeen, joka täytyy suorittaa hyväksytysti. Kunnossapito ja määrävälein suoritettava toimintakunnon tarkastus, niin on huomioitava, että ei puhuta nyt vain siitä tiiveyskokeesta. Se on vain ja ainoastaan yksi osa sitä toimintakunnon tarkastusta. Tiiveyskoe ei ole riittävä tarkastus väestönsuojalle sellaisena. Ja kunnossapidon tarkoituksena on varmistaa, että se suoja toimii suunnitellusti, kun se tarve vaatii sitä. Ja ilman säännöllistä huoltoa ja kunnossapitoa tai sitten huolimattoman käytön seurauksena, niin se väestönsuojan suojauskyky heikkenee, eikä sitä ole mahdollisuus ottaa käyttöön 72 tunnin aikana. Ja taas tärkeä nosto, niin ne laitteet huolletaan sen laitevalmistajan huolto-ohjeiden mukaan. Ja 10 vuoden välein suoritettavalla tai vähintään 10 vuoden välein suoritettavalla määräaikaistarkastuksella niin varmistutaan, että se suoja on kunnossa ja täyttää ne vaatimukset, mitä sillä on asetettu. Ja laitevalmistajan huolto-ohjeista ei poiketa ja siihen sisällytetään kaikki ne laitteet, mitä on tarkoitus käyttää poikkeusoloissa. Ja kunnossapito-ohjelma laaditaan myös, ja sen täytyy pohjautua laitevalmistajan huolto-ohjeisiin ja huoltoväleihin, ja se on yleensä vuoden mittainen. Ja huoltopäiväkirjaan merkataan ne huoltotoimenpiteet, ajankohdat, ja sitten se koulutuksen saanut työn suorittaja, ja mistä huoltotyön suorittaja saa sen koulutuksen, niin on se laitevalmistaja. Ja sitten korjaustyöt, mä olen jakanut nämä 2 erilliseen osioon, eli ennallistaminen, niin tarkoittaa sitä, että jos meillä on vaikka 1961 valmistunut suoja, niin se palautetaan siihen tasoon. Rakenteita voidaan vaikka korjata esimerkiksi injektoimalla, tai sitten voidaan uusia joitakin osia sieltä, jos niitä on saatavilla. Mutta tämä korjaustyö ei saa heikentää sen väestönsuojan suojaustasoa. Eli työn suorittajalla on oltava tieto rakennusluvan hakuhetken vaatimuksista, joita siihen nimenomaiseen väestönsuojaan on kohdistettu. Ja sitten ajanmukaistaminen. Tämä on nostettu tosi vahvasti esille oppaissa. Eli aina kun niitä väestönsuojan laitteita uusitaan, niin täytyy arvioida myös ne muutosten vaikutukset sen suojan toimintaan ja tarvittaessa haetaan rakentamislupaa muutosten toteuttamiseen. Ja nämä koskee erityisesti 1959-1971 välillä valmistuneita C-luokan suojia, mutta ulottuu osaltaan myös sinne 1999 saakka. Ja jos ilmanvaihtolaite uusitaan, niin ilmamäärien osalta on noudatettava saneeraushetkellä voimassa olevia vaatimuksia. Eli jos nyt saneerataan vanha suoja, niin noudatetaan tämän hetken vaatimuksia. Toinen, mikä on myös mainittuna oppaissa, niin mikä on todella tärkeä nosto, niin on siihen väestönsuojan sodanajan käyttövarmuuteen liittyvä asia, eli sähköstä riippumaton toiminta ja sen toteutuminen. Väestönsuojaa on voitava käyttää myös sen laajan sähkökatkoksen aikana, ja
näissä talosuojissa, niin se tapahtuu pyörittämällä ilmanvaihtolaitteen akselia käsikammella. Ja näissä on ollut ja tullut ja tulee näköjään vieläkin nämä vastaan väärin saneerattuja kohteita. Ja asiaa pyörittää valtioneuvoston asetus 409/2011 ja nyt tämän kammen osalta niin pykälä 35, jossa mainitaan, että sähkökatkon varalta ilmanvaihtolaite on suunniteltava siten, että sitä voidaan käyttää kammella, kun kampea pyöritetään 25-45 kierrosta minuutissa. Ja kammen akselin korkeuden lattiassa tulee olla vähintään 1000 ja enintään 1100 milliä, eli sille välille se akselin korkeus lattiasta. Väärin ja lainvastaisesti saneeratuissa väestönsuojissa tämä on jäänyt toteutumatta. Akselin korkeus lattiasta on jäänyt reilusti alle metrin, jolloin suojan käyttäjät joutuu pyörittämään käsikampea polvillaan kovalla betonilattialla. Tämä estää sen suojan suunnitellun toiminnan, eikä rakennusvalvontakaan voi antaa lupaa tämän kaltaiseen sooloiluun. Ja sitten toimintakunnan tarkastus niin vähintään 10 vuoden välein. Eli siellä käydään läpi kaikki ne väestönsuojalaitteet, ylipaineventtiilit, avautuuko ne oikeassa paineessa ja niin edelleen. Ja väestönsuojan omistaja tai haltija vastaa siitä tarkastuksesta tai sen tilaamisesta. Ja sitten taas palveluntarjoaja, kuka suorittaa sen työn, niin vastaa sen tarkastajan pätevyydestä ja osaamisesta. Ja myös on erikseen mainittuna siellä oppaissa, niin aukko ei saa peittää muoveilla tai teipata umpeen, vaan tarkastus tulee suorittaa sen suojan omilla laitteilla, ilmanvaihtolaitteistolla, ovilla, luukuilla, sulkulaipoilla. Ei saa peittää muovilla, ei saa teipata. Ja tiiveyskoe ei ole riittävä tarkastus, eikä se täytä toimintakunnan tarkastukselle asetettuja vaatimuksia. Ja sitten nostan tässä erään tärkeän asian esille, niin väestönsuojan toimintakunnan tarkastus, siihen ei sisälly, siihen ei kuulu materiaalimyyntiä. Ne on 2 täysin erillistä asiaa ja pitäkää ne erillisinä. Ja tarkastuksen kohteita, niin esimerkkinä se ilmanvaihtolaitteisto, niin tarkastan oltava tietoisen tarkastettavan ilmanvaihtolaitteen suoritusarvoista. Ei siis riitä, että mennään suojaan ja käynnistetään koe ja katsotaan tuleeko sitä ilmaa. Etenkin saneeratuissa C-luokan väestönsuojissa on useita selvityksen kohteita. Vanhoissa suojissa on saattanut olla 1 suojapuhallin suojassa, jossa nykymääräysten mukaan täytyy olla 2 laitetta tai useampikin. Tarkastajan pitää olla tietoinen näistä asioista. Ja myös vanhempiin väestönsuojien ympärysseiniin jätetyt alkuperäiset ylipaineventtiilien tai paineventtiilien läpivientiputket saattaa olla poikkipinta-alaltaan vain puolet nykyisistä vaatimuksista. Ja silloin me ei saada sinne suojaan riittävästi puhdasta ilmaa, eikä saada poistettua likasta ilmaa. Ja likainen ilma sisältää sitten hiilidioksidia, kosteutta, lämpöä, mikä pitää saada poistettua sieltä. Ja muun muassa näiden osalta nykyiset vaatimukset löytyy sieltä valtioneuvoston asetuksesta 409/2011. Ja tämäkin tieto löytyy oppaista. Ja puhun tässä siis saneeratuista suojista. Alkuperäisessä kunnossa olevat suojat tarkastetaan rakennusluvan hakuhetkellä olevien vaatimusten mukaan, eikä niihin sovelleta tällä hetkellä voimassa olevia vaatimuksia. Ja asia koskee kaikkia väestönsuojaan liittyvää. Esimerkiksi sähköjakokeskus, jos on alkuperäinen ja toimii, niin hyvä. Mutta jos jakokeskus uusitaan, niin sähköasentajan asennusliikkeen täytyy noudattaa tämän päivän vaatimuksia, ei niitä 1960-luvun vaatimuksia. Ja sitten vuositarkastus. Tätä ei
mainita oppaissa syystäkään. Sitä on yritetty myydä sillä, että mitä useammin suojia tarkastetaan, niin sen paremmassa kunnossa ne on, mutta tämä ei pidä paikkaansa, ei missään nimessä. Vuositarkastus tässä yhteydessä niin on täysin turha ja perusteeton kustannus. Jos noudatetaan laitevalmistajan huolto-ohjeita, niin mahdolliset poikkeamat havaitaan huollon yhteydessä. Jos me huoletaan vaikka sitä väestösuojan suojaovea ja havaitaan, että siinä on tiiviste rikki tai saranat vaatii voitelua, niin ei siihen tarvita erillistä vuositarkastusta. Me havaitaan ne poikkeamat sen huoltotyön yhteydessä. Ja tähän sainkin laitevalmistajalta sähköpostia, minkä suostuvat sitten, että voi julkistaa, ja näin me tehdäänkin. Eli laitevalmistajakaan, siis kuka valmistaa väestönsuojalaitteita, niin he eivät myöskään koe, että vuositarkastuksista olisi minkään valtakunnan hyötyä väestönsuojan toimintakunnan ylläpitämiseksi, niin käyttäkää se raha johonkin muuhun, vaikka sitten suojanhoitajien koulutukseen, johonkin konkreettiseen. Ja väestönsuojan viestilaitteet. Mihin me tarvitaan väestönsuojan viestilaitteita, niin se syy on siinä, että viranomaiset määrittelee aina ne suojaustilanteet, milloin me siirrytään ohituskäytöstä suorituskäyttöön tai sulkutilaan. Ja ilman viestiyhteyksiä sieltä väestönsuojasta ulos, me ei saada sitä tietoa. Me ei tiedetä, milloin ulkona on esimerkiksi kemikaaleja tai laskeumapölyä. Sen takia meillä täytyy olla yhteys sinne suojasta ulos. Ja näitä passiivitoistimia on asennettu viime vuosien ajan runsain mitoin, mutta myös näiden osalta on havaittu, että niitä on asennettu lainvastaisesti. Eli siinä on erehdytetty tilaajaa selkeästi ja todella törkeälläkin tavalla. On myyty viestilaitejärjestelmiä, mitkä ei sitten täytä niitä vaatimuksia. Ulkoantenneja muun muassa on asennettu sinne kellarikäytäviin maanalaisiin tiloihin. Ja kyseessä on kuitenkin nimensäkin mukaisesti ulkoantenni, ei sisäantenni. Tai sitten sisäantenni saatetaan asentaa sinne meluavien ilmanvaihtolaitteiden välittömään läheisyyteen, eli silloin ei kuulla sieltä puhelimesta välttämättä mitään. Ja seuraavassa minulla onkin ohje, mikä noudattamalla voitte kartoittaa sitä palveluntarjoajan osaamista. Eli jos se antennimyyjä tai asennusliike toteaa, että on mahdotonta tai liian haastavaa asentaa se ulkoantenni ulos rakennuksesta, niin älkää käyttäkö, älkää tilatko tällaiselta toimittajalta tuotetta. Ja nämä löytyy kanssa sieltä oppaista. Ja sitten väestönsuojan käyttöönotto ja käyttösuunnitelman laatiminen. Eli nyt ollaan käyty läpi sitä väestönsuojan ylläpitoa ja toimintakunnan tarkastusta. Ja niillähän pyritään siihen, että se väestönsuoja voidaan ottaa käyttöön 72 tunnin aikana. Ja jos siellä suojassa on korjattavaa, niin rauhan aikana on mahdollisuus korjata. Silloin meillä on tarvittavat resurssit. Mutta sodan aikana ei ole useastikin syystä johtuvaa. Yksi on se, että
henkilöt, ketkä nyt tarkastaa ja ylläpitää väestönsuojia, niin sodanajan tehtävät on muualla kuin siellä väestönsuojassa. Ja sitten on taas materiaaliongelmat, hankintaongelmat. Ja esimerkkinä ajatellaan vaikka se väestönsuojan suojaoven ja vaikka sitten hätäpoistumistien luukun tiiviste, mikä on kloropreenikumia tai vastaavaa, niin kysyin tuosta suurimmalta maahantuojalta Etralta, minkä verran heillä oli varastossa kyseistä tiivistettä, niin vastaus oli 1500 metriä. Ja meillä on yli 50 000 väestönsuojaa, ja jos 10% näistä on tiivisteet viottuneet, että jouduttaisiin uusimaan, niin meidän tarve on semmoinen 30-35 kilometriä. Ja nyt maahantuojan varastossa on 1,5 kilometriä. Niin toki laitevalmistajilla on myös omia varastoja, mutta se, että yli 30 kilometriä, en usko. Eli rauhan aikana nämä on tarkoitus hoitaa kuntoon. Ja sitten väestönsuojan käyttöönoton ja käytön toteuttamiseksi, niin meillä täytyy olla se väestönsuojapiirustus, missä käy ilmi, selviää, että kuinka monelle henkilölle se väestönsuoja on tarkoitettu. Ja rakennusvalvonnasta useimmiten löytyy. On toki vanhoja suojia, joihin ei ole löydetty niitä, mutta se täytyy siinä vaiheessa sitten viranomaisen kanssa selvittää se asia. Ja se on tärkeää sen takia, että jos ajatellaan vaikka sitä ilmantuottoa ja sulkutila-aikaa, suojautumistapoja, niin se saattaa muuttua sitten hengenvaarallisiksi siellä ihmisille, jos me lyödään liikaa ihmisiä sinne väärässä tilanteessa. Ja käyttöönotto ja käytön suunnittelussa niin mietitään väestönsuojan rakenteita ja laitteita, mitä ne edellyttää, että ne saadaan kuntoon, varusteet, suojautuminen, vaaratilanteet, miten me ilmoitetaan siitä, että täytyisi alkaa laittaa sitä väestönsuojakuntoa, mikä on se kiinteistön käyttötarkoitus, palvelutalo vaatii aivan erilaisen käyttöönottosuunnitelman kuin sitten taas esim. Asuinkiinteistön tai toimistokiinteistön. Eli saattaa olla vanhuksia, liikuntarajoitteisia ja niin edelleen. Ja huomioidaan myös sitten erilaisia vaaratilanteita, sähkökatkot, tulipalot, rakennuksen sortuminen. Se on erittäin laaja. Se ei ole yhden A4 mittainen suunnitelma. Ja sitten suunnitelman päivittäminen, milloin se tulee ajankohtaiseksi, jos siellä muuttuu joku asia. Helppoja asioita on esimerkiksi henkilövaihdokset, organisaatio muuttuu, mutta sitten jos siihen väestönsuojaan on tehty saneeraus, eli siellä on laitteisto muuttunut, niin silloin asiat muuttuu kokonaan. Eli silloin tehdään käytön osalta kokonaan uusi käyttösuunnitelma, ohjeistus. Ja viestintä, millä tavalla me viestitään sitten vaikka taloyhtiössä eri asukkaille, niin onko se WhatsApp-ryhmä vai käydäänkö kimpottaisiin ovikello ja soitetaanko. Ja materiaalinen varautuminen, työkalut. Ja työkalusta on ollut vuosikymmenet vääntöä, minkälaisia työkaluja tarvitaan. Ja jokainen väestönsuoja on aina uniikki, on omanlaisensa. Ja sen takia niin nämä valmis työkalupakit niin ei välttämättä aina ole edes riittävä. Saattaa toki sitten olla ylimääräisiä
työkaluja, joille ei ole käyttöä. Jos ajatellaan tämän päivän uusia suojia, niin mikä meillä on ollut vanhastaan niissä työkalujen joukossa, niin kirves. Mitä me tehdään kirveellä suojassa, missä on vaikka metalliset irtaimistohäkit. Ne pitää aina miettiä siellä suojakohtaisesti. Ja ensiaputarvikkeet, taas yksi tämmöinen erillinen nosto, niin kannattaako ensiapuvälineitä, tarvikkeita säilyttää väestönsuojassa vai kerätäänkö ne sitten huoneistoista tai toimistoista. Ja viestilaitteet tarkastetaan myös sen käyttöönoton yhteydessä, toimiiko ne. Tyhjennys, minne väestönsuoja tyhjennetään. Eli sen käyttöönottosuunnitelman pohjakuvaan laitetaan sitten myös näiden sijainti. Ja rakentaminen, varustelu. Esimerkkinä käymäläkomerot, jos rakennuslupa on haettu ennen 1991, niin voi ollakin, että ne rakennetaan käymäläkomerot sinne. Ja se on ihan ok, mutta edellyttää sitä, että käyttöönottosuunnitelmassa on seikkaperäinen yksityiskohtainen ohje, kuinka ne rakennetaan, millä työkaluilla, millä materiaaleilla, mistä ne materiaalit saadaan. Ja sitten organisaatio, niin viime viikolla kävin eräässä kohteessa ja siellä kysyttiin sitten ihan aiheellinen huoli oli, että millä saadaan S2-luokan väestönsuoja kuntoon taloyhtiön voimin vai saadaanko pelastustoimelta apua. Ei saada, pelastustoimella ei riitä resurssit suojien käyttökuntoon saattamiseen. Meillä on liikaa, tai siis suoja ei ole liikaa, vaan pelan porukkaa on liian vähän tähän tehtävään, jos ajateltaisiin. Ja sitten kun aletaan kouluttamaan sitä organisaatioon, niin pitäisi tosiaan miettiä, että minkälaisia ihmisiä siellä on. Eli lähtökohtaisesti toteaisin, että 20-40-45-vuotiaita miehiä tai sitten varusmiespalveluksen suorittaneita naisia, niin ei välttämättä kannata ensisijaisesti kouluttaa suojanhoitajan tehtäviin. Heillä on sitten sodan aikana muu tehtäväkuva. Ja tuohon edelliseen vielä, niin väestönsuojamateriaalit niin suojakohtaisesti. Eli ne työkalut, millä me saadaan se väestönsuoja siihen käyttökuntoon, jos siellä on vaikka metalli-irtaimistohäkkiä, minkälaisia työkaluja, onko lenkkiavaimet, onko torx-vääntimet, mitä onkin, niin ne työkalut täytyy olla siellä. Ja sitten ne toiset työkalut, niin jos rakennus sortuu, niin meillä täytyy olla kaivautumisvälineet, millä me päästään ulos sieltä. Tai sitten siinä käyttöönoton yhteydessä niin joudutaan mahdollisesti kaivamaan hätäpoistumistie sieltä ulkoa käsin, niin siihen myös niin työkalut ja toki sitten vielä erillinen kaivautumisohje. Ja käyttöönoton tehtävät, niin nämä työt täytyy tehdä tietyssä järjestyksessä, jotta se onnistuu. Esimerkkinä niin ei voida asentaa sulkutelttaa ensin, koska me viedään tavaraa, purettavia materiaaleja ja muita materiaaleja, niin jos meillä on sulkuteltta paikalla, niin se ei onnistu. Eli tehtäväjärjestys täytyy olla suunniteltuna. Eli sitten kun me tyhjennetään sitä tilaa irtotavaroista, ajatellaan vaikka asukkaiden omaisuutta, niin minne ne viedään? Viedäänkö ne huoneistoihin? Tai onko jotain muuta sellaista tilaa, mihin on tarkoitus viedä, mutta ne pitää nimetä, minne ne viedään. Ja sitten on esimerkiksi komeroiden, hyllyjen purkaminen,
millä työkaluilla ja minne ne taas viedään. Ja rakentaminen, kasaaminen, kokoaminen, niin käymäläkomerot, varavesiastiat ja niin edelleen. Ja lopuksi tai jopa voi olla aika siinä alkuvaiheessakin niin varavesisäiliöiden täyttö. Jokainen suoja aina oma ja omansa. Ja ilmanvaihtolaitteisto, tuleeko meille ilmaa siellä, ja sitten taas huomioitava, niin kaikki väestönsuojat ei missään nimessä ole samanlaisia. Sehän voi olla, että siellä ilmanvaihtolaitteen tuloilmaputki siellä ulkona, niin saattaa olla se liitososio asfaltin alla, eli se pitää myös sitten käyttöönottosuunnitelmassa tuoda esille, jos näin on, missä se sijaitsee, tarkka sijainti ja millä se poistetaan, puretaan sitten se asfaltti tai betoni tai muu kiveys. Nämä eivät ole harvinaisia. Ja tämän takia taas painotan sitä, että jokaiseen suojaan tehdään oma käyttöönotto, käyttösuunnitelma, ohjeistus. Ja viranomainen kertoo, milloin sinne väestönsuojaan siirrytään. Ja käyttöhenkilöstö huolehtii siitä laitteistoista eri käyttötilanteissa. Eli sulku, suoritus, ohitus ja valmiuskäyttö. Ja käyttöhenkilöstöä tarvitaan mahdollisesti se 3 erillistä ryhmää. Ja koska sinne väestönsuojaan on saatava tietoa, kun viranomaiset tiedottaa eri käyttötilanteisiin siirtymisestä, niin ja talosuojassa ei ole esimerkiksi kaasuanalysaattoria, niin ainut tapa saada tietoa on viranomaisilta. Ylläpidetään jatkuvaa siivousta. Päätetään jo etukäteen, minne ne jätteet viedään, erityisesti käymäläjätteet. Ja hyvä, jos saatte järjestettyä jotain muutakin puuhaa sinne suojaan tilanteen aikana. Ja nämä käyttövaiheet, niin valmiustilassa pidetään ovet, luukut auki tuulettumista varten. Ja sitten taas sulkukäytössä, niin sinne suojaan ei oteta ilmaa eikä sieltä poisteta ilmaa, vaan silloin ovet, luukut, venttiilit, laivat, kaikki on suljettuina. Ja suorituskäytössä otetaan ilmaa suodattimen tai suodattimien läpi. Ja ylipaineventtiilit on silloin vapaasti auki. Mutta sulkulaivat, sulkuventtiilit kiinni. Ja ohituskäytössä sitten taas täydellä teholla ilman suodatinta. Luukut, sulkulaivat, venttiilit suljettuna, mutta ylipaineventtiilit avattuina. Ja pelastusopistolla tosiaan niin on 2 kertaa vuodessa väestönsuojan tarkastajan koulutuksia. Ja sieltä saa käytännössä kaiken tarvittavan tiedon niin tilaajat kuin palveluntarjoajat kuin myös viranomaiset. Ja meillä onkin ollut jokaisella kurssilla palotarkastajia, sitten tietysti palveluntarjoajia, kiinteistönomistajan edustajia, eli isännöitsijöitä, kiinteistöpäälliköitä, rakennusvalvontaa satunnaisesti ja suunnittelijoita, arkkitehtejä. Niin toivotan lämpimästi tervetulleeksi sinne. Kiitoksia. No niin, oikein paljon kiitoksia Martin kattavasta ja selkeästä esityksestä. Ja tässä oli varmastikin meille kaikille paljon pohdittavaa. Katsotaan kuitenkin vielä tähän loppuun, että mitä me tehdään täällä henkilösertifioinnissa ja erityisesti nyt väestönsuojien tarkastajien parissa ja vähän, että miten tämä linkittyy tuohon Martinin mainitsemaan pelastusopiston koulutukseen. Mutta eli me siis myönnetään rakentamisen sertifikaatteja rakentajille ja asiantuntijoille, ja niitä on tällä hetkellä semmoinen reilu 6000 voimassa olevaa. Erilaisia sertifikaattialueita meillä on 15 kappaletta.
joista märkätilojen vedeneristajat on ylivoimaisesti suurin. Ja nämä väestönsuojien tarkastajat, jotka löytyy tuolta alimmaisena, niin se on tällä hetkellä meidän uusin alue. Ja kaikki tämä meidän toiminta perustuu standardin 17024 mukaisiin vaatimuksiin. Sitten me tällä hetkellä myönnetään myös uutena rakentamisen pätevyyksiä, jotka tulivat tuossa valtioneuvoston asetukseen viime vuoden puolella. Eli me ollaan ympäristöministeriön valtuuttama sitten tähän tehtävään. Ja me myönnetään näitä pätevyystodistuksia suunnittelun erikoisaloille sekä työn johtotehtäviin kaikissa vaativuusluokissa. Joo, mutta katsotaan nyt vielä tarkemmin, että tätä väestönsuojan sertifikaattia. Eli mitä vaaditaan, että saa sellaisen? Niin täytyy olla tämä pelastusopiston tarkastajan kurssi käytynä, mistä sitten Martin meille tässä puhui, sekä sitten näyttötyö suoritettuna meillä Eurofinsin osoittamassa väestönsuojassa. Riittävä työkokemus myöskin sitten varmennetaan näytöin. Ja jotta sertifikaatti pysyy voimassa, niin se vaatii säännöllistä raportointia ja täydennyskouluttautumista. Tarkemmin vielä tuosta näyttötyöstä. Eli siis se suoritetaan meillä Eurofinsin osoittamassa väestönsuojassa, ja tämä näyttö koostuu 2 osasta. Meille lähetetään referenssit vähintään 5 eri tarkastuskohteesta, C- ja S1-luokan väestönsuojista, ja lisäksi tehdään sitten vielä siellä paikan päällä toimintakunnon tarkastus ihan kokonaisuudessaan, ja se sisältää myös sitten siihen liittyvän tiiviyskokeen. Tästä sitten kirjoitetaan semmoinen tarkastuspöytäkirja, minkä näyttötyön vastaanottaja sitten hyväksyy. No, mistä voit sitten löytää sertifioituja ammattilaisia, kuten esimerkiksi juurikin näitä väestönsuojien tarkastajia, niin meillä on tällainen hakupalvelu kuin sertifikaattihaku.fi. Sinne listautuu kaikki voimassa olevat sertifikaatit. Eli sieltä sitten vaan etsimään omalta alueelta päteviä tarkastajia. Ja voidaan kurkata vielä tarkemmin, että miltä se hakupalvelu näyttää. Eli siellä ihan ensimmäisenä kärjessä onkin tutut kasvot heti. Martin on muun muassa siellä listattuna, niin tässä pystyy aluekohtaisesti hakemaan vaikka nyt väestönsuojien tarkastajia, kirjoittaa siihen Uusimaa ja sitten tämä listaa hakupalvelu sitten kaikki tarkastajat tähän. Sieltä sitten vaan ottamaan yhteyttä ja tilaamaan päteviä tarkastajia. Mutta kiitos sinulle oikein paljon, että olit mukana seuraamassa tätä tietoiskua. Toivottavasti tässä oli sinulle jotain uutta tietoa, jota voit hyödyntää sitten vastaisuudessa. Ja jos sinulla heräsi jotain kysyttävää aiheeseen liittyen, niin voit ottaa yhteyttä meidän asiakaspalvelunumeroon, joka on avoinna arkisin 10:30 näkyy tuossa ruudulla, tai sitten kirjoittaa meille sähköpostilla myöskin ruudulla näkyvään osoitteeseen. Mutta kiitos vielä kerran, kun olit mukana, ja oikein mukavaa ja turvallista päivän jatkoa sinulle. Kiitoksia myös minunkin puolesta ja kiitos Martin. Kiitokset.